Morjesta kaikille. Tällä videolla oikeastaan on mietteeni yhdestä energiajuomasta. Tää energiajuoma testattiin kyllä Juhan kanssa mun mielestä joskus ainakin kesällä 2020. Ja mikä voisi olla kyseessä? ED Dragon Fruit Forced Edition Cooling Effect. No katsotaan onko tää hyvä vielä tälleen 2026 vuonna. Mä en oo tätä juonut siis varmaan pari vuotta aikaa. Mä oon yleensä ostanut näitä Oric Anal EDtä. Hei, jätä muuten kommenttia, että jos haluat jostain oluesta tai siideristä tai lonkerosta tai jostain muusta juomasta testiä. Kerro mikä pitäisi testaa tossa alla. No niin. Haju. On muuten hyvä. Maistetaan vielä. Ei oo paha. Annetaan semmonen 4/5 hajulle ja maulle. Ja joo, kiitos kun katsoit. Moro.